se on se ihminen jännä, kun nyt on melkein 25 pakkasta tai 27 itse asiassa, niin hyvää keliä minun mielestä, kun aurinko paistaa. Tuntuu jopa lämpimällä. Onko minä ainut ihminen, joka luulee oikeasti, että tuo aurinko rupeaa lämmittämään? Mutta nyt lähdetään salille. Hyvä. No niin, sitten vähän reenikuulumisia. Tuletettiin tänne PTV Gym Seinäjoelle ja tosiaan meikäläisellähän reeniohjelmat tekee semmonen tekoälysovellus. Se lisää joka viikolle mulle lisää painoa, jos mä oon suoriutunut niistä tehtävistä. Elikkä olen saanut tehtyä viime viikolla maksimi toistomäärät, niin se lisää mulle sopivan määrän lisää painoa. Jos mä en saa tehtyä, niin se vuorosta saattaa vähentää. Tai se pitää samana. Tää on ollut tosi helppo käyttöne ja helppo meikäläisen salikaveri, kun meikäläinen on vähän tämmönen mukavuuden halunen ihminen niin sanotusti, mutta tykkää reenata lujaa ja kovaa ja paljon. Niin tää on meikäläisen ollut hyvä apuri. Tosi perusliikkeitä, mitä moni muussakin treeniohjelmissa on ja mitä ihmiset käyttää ja näin. Mutta tosiaan, tässä vähän pätkää mitä liikkeitä. Tässä nyt tällä kertaa on vuorossa selkä kautta hauvispäivä ja on sillä vähän vatsoja ja baseballedia, eli tuonne takaolokapäälle vähän liikettä ja näin. Ja jos tätä kiinnostaa tämmönen tekoälyreeniohjelma, niin että jos tehdään erikseen sitä video, niin kommentoikaa ihmeessä videon, mutta tosiaan mä oon tykännyt. Tässäkin vähän hammerikääntöä tehdään ja nykyään ollaan menossa sitten 18 kilossa ja silloin kun aloitin 6 viikkoa sitten tekemään, niin ihan tarkoituksella otin pienellä painolla, että päästään pikkuhiljaa sinne ylöspäin. Lähdin niin sanotusti vähän ruohonjuuritasolle tutkimaan, että missä se oma kunto menee ja tällä hetkellä sitten se kunto menee tulee 18 kilossa hauviksen osalta ja tämän liikkeen tuli tällä viikolla, kun tosiaan 5 viikkoa reinasin, niin nyt vähän ohjelma muuttui. Niin tällä viikolla sain takaisin tämän meikäläisen herkkuliikkeen ja tätä mä sitä tykkään. Ja mä pelkäsin, että tästä lähdetään niinku ihan alkutekijöiltä, mutta ei, voimatasot on tosi korkealla tällä hetkellä ja hyvältä näyttää. Ja siellä voi sanoa sen verran luppailla, että maasta vettoakaan ei ole tehty, mutta vähän on semmonen viilis kropassa, että ollaan aika ennätyskunnossa vähän joka liikkeen osalta. Että hyvältä ruppee näyttämään, keväthän sieltä ruppee tulemaan ja reenit kulkee. Ja tästä kun äkkiseltään kahtoo, niin en mä tiedä, onko tää sitten sitä iPhonein kamera vai mikä tässä on, mutta rupeaa näyttämään, että minullekin olisi niin kuin olkapäät ja hauvis ja tuo selkäseutu aika leveinyt ja pullistunut, vai onko se vaan lihavoitumista, niin en osaa sanoa. Ei ehkä ollut lihavoitumista, paino itse asiassa vähän laskenut jopa. On vähän tullut juoksumatolle juostua. Mutta joo, rupeaa näyttää silleen, että reenit rupeaa tuottamaan tulosta taas kerran, ja meikäläisillä yleensä aina ollutkin tää kevät aika hyvä jakso reenien suhteen, ja ennätyksiä on paukuteltu penkissä ja maveissa, ja kropankin puolesta oltu ihan hyvässä konniksessa. Semmonen reeni. Siis jumman kautta mikä keli täällä. Pakkasta on kyllä aika mukavasti, varmaan 27, mutta hieno on keli. Pikkumeri sulla liikenteessä. Tää on hyvä auto. Tää on erittäin hyvä auto. Mukava sporttinen vetele täällä keskustassa. On kuule kuppipenkistä lähti. Nami nami. Joo, se on kyllä hyviä tarjouksia aina tässä City Marketissa. Sen tulee aina käytyä silloin tällöin pyörähtämässä, kun se on tässä salin vieressä. Mäkkäri yrittää houkutella meikäläistä syömään, mutta ei kuule semmoisia juttuja. Mä oon miettinyt kuule tätä sähköautoilua, kun aina kun kahtoo, kun menee tuossa sähköautopaikan ohiten, niin siellä ne ihmiset napostelee kaikenlaista syyä sillä autossa, niin mulle varmaan kävisi tuo sama, että minä kävisin hakemassa Mäkkäristä ruuat ja sitten kun olisin tuossa lattautumassa, niin söisin itseni ihan pulluksiin siellä ja näin siinä kuule kävisi. Mutta nyt mennään käymään kotona, sitten pitää lähteä vähän Simpsiöltä nappailemaan kuvia, on niin hieno sää. Tää käy vähän ehkä laskemassakin. Vitsi mikä keli ja missä kunnossa rinteet. Nyt mennään! Siitä se lähtee, päivä eka mäki. Keli on mitä mainio. Parikymmentä astetta pakkasta ja aurinko paistaa massaa. Ja rinteethän on tunnetusti kun ollaan Simpsiöllä, niin nehän on huippukunnossa aina. Tätä mä tarkoitan kun rinteet on hyvässä kunnossa. Ai saakin. Nyt mennään. Kahtokaa tää keli. Tää tosta vielä hanskat kättei. Katsotaan miten tää meikäli. Siitä vähän viinit. Aika makian näköistä, kahtokaa. Ai saa. Pienet nokoset sitten lähettää. Come on.